No joo, se on Random Corso ja vuosi on vaihtunut 2023 ja joulukuun alusta asti on oikeastaan niinkin vaan sitten aurattu rattirenkinä ja lähin mukaan, että tulee ehkä vaan vähän lunta, että kylläpä mä tästä jouvanko tutut messat ja no nyt sittenkö ei välihiot niin tullut lunta, niin tämä on nyt sitten ensimmäinen tämmönen vesipeilin jääkeli. No onneksi nyt joku toinen on hiekottanut, että tarvii hiekottaa, niin pystyy tekemään rästejä pois. Se on näitä maatalouspuolen rästikuormia sitten tällä viikolla ajettu traktorille. Ja nyt Audi ottaa sitten kokonaispainolla 1000 kiloa. Eskä auto sisällä, että kärry on 750 kiloa. Niin kauraa. Säkitettyä kauraa ja lähtee tuonne naapuripitäjään, sitten kun saa säkitettyä. Kyllä se aika tänäänkin kuluu. Liukasta on.